Euroopassa on tutkintoja ja nimikkeitä yhtä paljon kuin maitakin. Tutkintoja ja pätevyyksien tulkinta on ollut niin hankalaa, että unionissa herättiin tähän ja luotiin europassi. Europassi helpottaa työnhakua ja kouluttautumista Euroopassa. Europassin avulla eurooppalaiset työnantajat ja koulut ymmärtävät pätevyytesi. Europassia kannattaa käyttää myös silloin, kun hakee töitä Suomessa. Europassi koostuu sähköisistä asiakirjoista, jotka ovat samanlaisina käytössä kaikkialla Euroopassa. Osan asiakirjoista voit itse täyttää netissä tai omalla koneella, ja osan saat esimerkiksi oppilaitoksestasi. Näistä koostuu selkeä kokonaisuus, joka helpottaa työn tai opiskelupaikan hakemista. Europass-kokonaisuuteen kuuluu esimerkiksi ansioluettelo, jonka voit täyttää netissä sitä varten rakennetulla työkalulla. Se on pitkälti samanlainen kuin perinteinen CV. Siihen merkitään siis koulutus, työkokemus sekä erityistaitosi. Sivustolta löydät tähän selkeät ohjeet. Ansioluettelon lisäksi voit valita omaan Europass-kokonaisuuteesi muitakin asiakirjoja, kuten kielipassin tai tutkintotodistuksen kansainvälisen liitteen. Europassin nettisivuilta löydät lisätietoa. Siinäpä se. Nyt sinulla on selkeä paketti, joka kertoo tutkinnoistasi ja sinusta työnhakijana. Voit päivittää Europassiasi koska tahansa netissä, kunhan pidät tallella Europassi-sivuston avulla luodut asiakirjasi.